No niin, tässä on seuraava päivä öljyjen laiton jälkeen. Täältähän jostakin öljyt lähtee karkkuun. Vanhahan se on, että kysymys kuuluu, että missä? Ainoa toive olisi, että se olisi tiivisteestä ja se olisi huonosti. Mutta toinen, että tiivistehän voisi vielä vanhat ruttuset tiivisteet saattaisi olla, että ne asettuu sitten, kun saa öljyä enemmän. Imee tiivistä. Mutta kyllä tämä nyt niin paljon on tullut, että kyllä se taitaa tulla tuosta välistä. Tämä poli on ihan kuiva. Vasemman lohkon ja oikean lohkon välistä. Tuossa on hyvä mahdollisuus siihen, että se on vaan tiiviste huonosti tuossa kohtaa. Sehän me vielä tutkitaan. Joo, tässä on vielä pieni mahdollisuus, että me ei ole vain lohkoa kristitty riittävän tiukalle. Että katsotaanpas tätä ruuvit sieltä näkyviin ja kiristetään. Ja katsotaan, pysyykö siellä sen jälkeen tavarat sisällä. Jos se ei auta, niin sitten meidän pitää aukaista tuo lohko ja katsoa se tiivisteen alue tarkkaan. Se ei tule vaihevipusta, se on positiivista. No joo, tämä ei ainakaan ole riittävän tiukalla. Otankin kärsin kiristää. Joo, tässä selkeästi pisara on tuossa lohkojen välissä. Tai tuli ainakin lisää, kun puristettiin tuosta. Otetaanpa vielä koppa irti, niin me saadaan tuolta. Oliko siellä vielä ruuveja tuolla? Onhan siellä. Tuo alapuolihan se on tässä se
Kriittinen. No, siihen kunnon momentti. Mua pitäis kans kristää sitten oikeesti tiukalle. Päästäänkö mä täältä välistä esiin? Kiristää tuon alle. Aika huonosti. Tämä mä muistaakseni kyllä kiristi hyvin. Se on kyllä just eessä tuo. Kaikki mahdollinen tuossa. Kato sinne. Sinne on sähäsen vielä. Ja tuonne me saadaan kanssa. Kyllä. No niin, nyt jätämme sen seurantaan taas. Katsotaan tarkistetaan öljyn määrä ja lisätään tarvittaessa oikealle tasolle. Ja katsotaan paljonko se vuottaa nyt jatkossa. Thank you.
Annanpa tuo talteen tuo. No niin. Sitten vielä enempi vaaka suoraan pannaan se. Se on tarkka öljyn määrä. On tuossa tuommoinen. Se ei ihan riitä. Onko paljon se tässä? Pari senttiä. Nyt ollaan melkein olemassa. Ei siltä nyt määrällisesti hirveästi ole tullut pois. Ja siellä oli vähän liikaa selkeästi. Niin kuin viime videossa tuumasin, niin se oli 3 desiä se oikea täyttö. Me taittiin 4 desiä sinne laittaa. Laitaanpa se nyt tasoittua. No. No niin, nyt alkaa olla. Aika pieni nuroja. Onpa se tulppa paikalleen. Tää on siis tarkistusaukko. Tää öljymäärä on tarkoitus olla tähän tarkistusaukkoon asti. Jos se tulee yli, niin sitä on liikaa. Sitähän oli, mutta toisaalta nyt me tietää, että tästä oli, kun se vuorokauden tänne ehti asettaa, että sitä oli varmasti riittävästi. Onksi lattia on kiva. Veikkaa, että se oli ihan vaan riittävän kireyden puutetta. Se on kuitenkin vanha lohko ja se tarvitsee vähän hoimaa, että se asettuu joka paikasta. Nyt mielenkiinnolla odottelemme, että palaamme asiaan tässä vuorokauden päästä. Katsotaan, mikä on sitten tilanne. On tuohon puhas. Törti.